Pasi Puistola, kuudes finaaliottelu takana ja Kärpät parempi maaleen 2-3. Nyt on sitten finaalisarja tasa, millainen matsi tänään Hakametsässä nähtiin? No ei, että kaveri sai siinä hyvän alun ja pääsi johtoon siinä ja taisteltiin hienosti itsemme takaisin. Ja tuli vähän tommonen, en oikein minkälainen maali se oli, mutta sillä kaveri voitti, mutta se siitä pelistä ja huomista kohti. Niin, tänään oli erikoistilanteet isossa roolissa. Kärpät teki kaksi ylivoimamaalia ja yhden tasavajamaali. Mikä oli, että alivoima nyt niin hyvin toiminut, mitä se yleensä tällä kaudella on toiminut? No en mä nyt tiedä, pelattiinko me huonosti sitä alivoimaa. Että sattu vaan menee nyt ne vedot sisään, että ei sitten kaveri hyvyydestä mitään pois. Sarja tosiaan oli jo 3-1, mutta nyt se on 3-3 ja on selvää, että momentumi on nyt vähän Kärppien puolella. Miten tästä taistellaan itseänsä huomenna semmoinen se isku, että ollaan taas niin kuin mestarusinansa mukana? No joo, eiköhän me olla ihan selkeästi oltu haastajia kumminkin tässä sarjassa koko ajan, että tässä on nyt momentumit, mutta se on huomenna molemmille sama, että se on ihan sama, että miten, mitä menneisyydessä on tapahtunut. Huomenna tosiaan sitten pelataan Raksilassa, vaikea paikka. Minkälaista peliä povaat siellä? No en mä nyt tiedä, onko se niin vaikea paikka, että alussa pitää vaan olla hereillä ja vastata siihen kaverin prässiin ja olla siinä hereillä, niin kyllä se siitä, mitä pitemmällä se peli menee, niin meille kääntyy. Mitä asioita pitää pystyä parantamaan huomiselle? No siinä on vähän kaiken näköisiä asioita, mitä pitää parantaa, mutta katsotaan niitä tuossa sitten vähän myöhemmin. Tässä tosiaan nyt huomenna sitten Tapparalla 80 ottelu tälle kaudelle. Vieläkö pystyy kaivaa sieltä voimaa, että huomenna ollaan voittaistossa mukana? No tuskin tässä nyt ketään väsyttää, että tätä varten on reenattu se 9 kuukautta tuossa mentynyt. Että ei ainakaan henkilökohtaisesti niin kuin yhtään väsytä, että sitten kerkeä huilaa sen jälkeen. Kerro vähän, kun tässä on alle vuorokausaikaa, kun peli alkaa, että mitä tässä välissä tapahtuu? No ei, hoidetaan nämä haastattelut tästä nyt pois ja mennään palauttelemaan tuohon ja hyvä ruoka ja sitten hyvät unet ja huomenna taas aski. Tulit itse Lukkosarjan loukkaantumisen jälkeen kesken finaalisarjan mukaan. Miltä on pelit maistuneet, millaiset kevään finaalit on ollut? Ei, mun mielestä hyvää jääkiekkoa, että kiva on ollut pelata, että ihan kiva.